Morjesta ja tervetuloa Lihanuijan joulurekiluukku 8. kimppuun. Jälleen oli ilmestynyt kirjekuori tuonne minun rekeeni. Ja perinteisesti IMDb-kommentteja lähemme tästä lukemaan. What? Christmas samurai gives animal activists orgasms. Mitä ihmettä? Christmas samurai. Christmas samurai. Avataan kuori ja katsotaan, mitä tällä kertaa on oikein tullut lihanujattareelta minuun. No niin, tuntuu olevan muoveissa kyseinen elokuva ja sieltähän tulee Blood Beat. Nyt on jälleen kerran semmonen titteli, mistä en itse kyllä tiedä yhtään mitään. Todella hässäkän oloinen kansi, jossa ilmeisesti harrastetaan jonkinlaista urheilua tuossa kannessa, kun verikin tuntuu roiskuvan tuolta lävitse sängystä ja ilmeisesti miekalla vedetään joku halki. Fabrice Zapphira tosin elokuva ja saksalainen Blu-ray-julkaisu VGF:ltä. Ja tämä on limited edition 1000 painokseen näyttäisi olevan kyseessä. En todellakaan ole koskaan kyllä kuullutkaan tämmöstä elokuvasta. Ja en todellakaan tiedä, miltä vuodelta tää ees on, mutta näyttää kyllä todella mielenkiintoiselta. Täällä on aika brutaalia meininkiä takakannen kuvissa mukana, joten oikein asiallista. Blood Beat. Jälleen kerran tässä varmaan on nimi täysin eri, mikä tää sitten Jenkeissä on tunnettu paremmin. Mä olettaisin, että tässä on joku saksalainen nimi. Pääosissa Helen Benton, Terry Brown, Claudia Payton ja James Fitzgibbons. Semmoisia kavereita pääosassa. Oikein mielenkiintoiselta vaikuttaa tämä. Kiitos vaan lihanujattaralle ja hei, me palataan jälleen kerran luukku numero 9 parissa huomenna. Huomiseen!